Okei, hei. Mä näin sellaisen vinkin, jossa voi niin kuin liftata meikillä silmiä ylöspäin. Kohottaa silmiä tai luomia. Katsotaan, miten se onnistuu. Mä en ole ihan varma, että mitä siinä käytettiin. Mulla ei ole harmaita aavistustakaan, mutta mulla on tämmönen kynä, tämmönen nudekynä ja sivellin pensseli, miksi tätä kutsutaan. Nyt tämmöinen, katsokaa. Näettekö? Hyvä. Mä vedän niin kuin viivan tänne. Viivaa vetelen tänne näin. En tiedä menikö se vähän liian alas, mutta let's see. Näettekö te? Tossa se on. Sitten mä vaan niin kuin täältä häivyttelen tätä. Okei. Miltä näyttää? Tapahtuuko jotain? Jos se nyt kauheasti kuvittelee, niin ehkä se pikkusen skarpimmalta näyttää. Laitapa tonne alas kommentteihin, että huomaatko mitään eroa.